veke. Niin, kyllä. No, mutta huomenta. Hyvää huomenta. Ja pahoittelut tästä pienestä tai aika suurestakin teknisestä ongelmasta, että ääni ei tahtonut kuulua, niin sen takia aloitettiin puoli tuntia myöhemmin. Joo, mutta aamu on ruvennut valkenemaan siellä ja... Niin näytetään ainakin sitten vähän kirkkaammin tässä ruudulla, jos ei muuta. Kyllä. Eli mä oon Tuire T. Ja Tuire H, eli se hämäläinen. No niin, mä olisin ollut Tuire K, niin mä olisin Tuire Karjalainen. Mutta... Se pitää vaihtaa sukunimi. Ai, Turunen on niin hyvä tämmönen, niin... Tosiaan tarkoitus olisi nyt puhua murteista. Joo. Tässä vähän sen aikaa. Viime live-striimin jälkeen meille heräsi tämmöinen, että murteet olisi semmoinen asia, mistä voitaisiin keskustella, että kun meillä on aika paljon Tuiren kanssa ollut tämmöisiä erimielisyyksiä näistä erilaisista sanoista ja muutenkin murteet on itselle tosi lähellä sydäntä ja olen paljasjalkainen nurmeslainen, niin sitten jotenkin semmoinen, en tiedä, täällä puhutaan vähän ihan omalla tyylillä. Niin, ja sitten kun minä taas on enemmän tuolta Hämeen puolelta, eli Virroilla syntynyt ja vähän Keski-Suomessakin asunut, mutta kyllä se niin kuin, ainakin vielä koen, että puhun ehkä enemmän omaa kieltä kuin sitä kieltä, mitä täällä puhutaan. No se, mutta hyvin olet pohjoiskarjalaistunut kyllä, että niin kuin, älä nyt et ole ihan ulalla, kun me aina keskustellaan. Joo, no oli se ehkä alkuvuosina oli välillä sillä vähän, että niin mitä? No, puhumalla oppii. Käydäänkö me ensin nämä perusasiat tässä? Kyllä, ruoditaan nämä nyt alta pois, että eli kinasteltu. Vasta vai vihta? Ehdottomasti vasta. Mutta mitä siellä saunassa tehdään? Mikä on se verbi? Me vastamme sinne. Ei, kun vihdotaan. Ei. Vihdasta mulle tulee mieleen semmoinen niin kuin pajun vihta tai semmoinen, millä saattiin perssille pentu. Se on vitsa. Ei, se on vihta. Ei, kun vitsa. No, mitäs mieltä sä oot tuimasta? Sehän on hirveän suolainen. En kyllä sellaista söisi. No ei, kun se on taas liian suolaton. Tai siis, että ei ole tarpeeksi suolaa, että pitää lisätä. Näin meille kotona on opetettu. Teillä on opetettu väärin. Tästä voitaisiin kinastella koko päivä. No, mites niitä sukkia tehdään? No mitä kurataan? Oikein kurataan. Ei kun niitä neulot. No sulla on sukkapuikot, millä neulottaa. Kun... Niin, mutta mikä se siinä on, mikä sulla on siinä käsissä, kun sinä kudot niitä sukkia? Mikä se on se? Mitä sä haet takaa? Kudinta. Ei. No mikä se sitten mukaan? Ei, se on neuli. Eli neulottaa. Ei, kudotaan. Mulle tulee taas, niin kuin, jos jotakin kudottaa, niin se on niin kuin joko koneellinen tai semmoinen niin kuin mattoja kudottaa. Että on, niin kuin, no niin, kyllä niitäkin kudotaan, mutta myös sukkia kudotaan. Ei. Tästä en jousta. No, oletko sinä näistä muistakaan hirveästi joustanut? En tiedä. No entäs sitten lakka vai hilla? No siis tästä minulla ei ole oikein, ehkä minä hirveästi harrasta marjastamista, niin mulle käy ihan vaikka muurain tai... muurain. Mulla ehkä se lakka on semmoinen, että se on mun ensisijainen, mutta olen törmännyt monen kaverin, ketkä on tuolta pohjoisesta päin ja muutenkin, niin hilla on heille sitten se oikea. Niin, ehkä se on enemmän siellä, niin kuin siellä pohjoisessa se hilla, mutta en minä tiedä, onko meillä sitten. Niin. Äiti varmaan tietäisi, mutta en tiedä, pääsikö se tähän liveen mukaan. Niin. No, tästä nämä itsestäänselvyydet nyt on saatu alta pois, niin sitten me voidaan... Paitsi siitä onhan meillä vielä tätä sääpuolta. Apua. Bring it on. No, kun tuolla luntakin tulee, jos olisi hirveästi pakkasta, niin sitten tulisi hankikanto. Apua. Hankiainen. Siis hankiaisesta tulee minulla vaan mieleen joku sellainen talven ihmeolio, sellainen joku karvainen. Mulle tästä hankikannosta tulee mieleen, että on niinku lumihanki ja siellä tököttää kanto siellä keskellä. Siis tätä hankikanto. Se vaan kuulostaa siltä, että kaksi sanaa on vaan yhdistetty. Hanki ja kanto. Hei, se kuulostaa hyvältä. Kuulostaa. Niin kuin hankiainen on taas semmoinen niin kuin yksi sana, että se on vaan sille semmoinen. En ole muistanut tätä. Muuta.
No sitten se sää, mikä tuolla nyt ehkä enemmän on, että kun on siinä nollan vaiheilla ja on lunta ja Ai niin, tämä sinun suojasää. Ei just se. En tiedä, mulle se ei sano mitään. Tai semmoinen suojasää. Mun piti ihan miettiä, että mikä on suojasää. En itse käytä sitä sanaa kyllä, vaikka Mitä sinä sitten käyttäisit? joku nollakeli tai joku tämmöinen. No, siis olen kuullut myös, että täällä käytetään tällaista erikoista suvikeliä. Ai niin, suvikeli! No Siis mitä minä en ymmärrä, että keskelle talvea tulee kesä. se on se lämpö, kun se suvi on siinä. Aivan, tätä sait. No niin, hyvä, että Hyvä, että opetan sinuakin tässä. Ai, kyllä. Joka päivä oppii uutta. Tai olisin mä tuon tiennyt, mutta kun en ole muista. Joo. Tässä nämä nyt ainakin. Vieläkö jotain muuta tulee semmoista? Vähän siirrymmekö sitten näihin? Ai. Otetaanko me ensin tämä lukijalta tullut? Joo. Mulla ei harmainta aavistusta, mitä tämä tarkoittaa. Okei. Mutta toivottavasti sinulla on. Jännä nähdä. Täällä on siis vyyhtästä, vyyhtäseminen, vyyhtäsy. Vyyhtästä. Niin. Mulla vaan tulee vyyhti, se on niin kuin lankavyyhti, mutta mitä se sitten on? En minä tiedä. Minä oletin, että sinä olisit tiennyt. Vyyhtäsy. No niin, ja nyt kaivetaan jo heti Googlea täällä. Katsotaanpas. Röyhtäily. Ei kai. Suomen murtelu. No, en tiedä, just sitä sanaa. Jaha. Tähän meidän pitää palata sitten vielä. Tämä nähtävästi jää nyt vähän arvotuksesti, mutta ehkä tämä lukija meille sitten, jos katsoo tätä, niin voi kertoa, että mitä tämä nyt tarkoitti. Sitten saimme katsojapalautetta jo ennakkoon, niin Lapin murretta on tämmöinen kuin nokko. Nokko. Niin mitä se niinku tarkoittaa? Minä vielä tiedän. Siis onko tämä meidän live-puolet sitä, että me googlataan, että mitä nämä tarkoittaa? Niin, mutta tämä on ainakin niin kuin aito ja autenttinen reaktio, että me ei heti, niin kuin meillä ei ole valmiina se, että tämä on siis totisinta totta, että tiedetään tai ei tiedä. Katsotaanpas. Nokko tarkoittaa, että jotakin on tarpeeksi tai kylliksi. No ei. No, mutta enpä minä siellä Lapissa olekaan. Niin. No ei, se oli kyllä. Niin. Nyt sattuu sieltä seuraava. No siis sinä ihmettelit tätä lutsaketta. Lutsake. Mulle tulee joku limainen löllö siitä ensinnäkin mieleen, tai joku semmoinen... No, lopputulos voi olla kyllä sellainenkin. No, mikä on lutsake? Hiirenloukku. Okei. No, en olisi kyllä ihan heti arvannut. Että... Täällä oliko se joku litsku? Niin, litsku. Joo. Joo, en olisi tuota kyllä ihan ensimmäisenä. Tänä opit tästä taas uutta. Sitten taas tämä on pohjoisesta Kittilästä, niinkään vissiin. Leipota. Ei sano kyllä tuokaan mitään. No ei mullekaan. Siis perintein joku leivonta mieleen, mutta laskosta. Tiedätkö, siis mä en tiedä, mä oon varmaan keksinyt omaa sanaa, mutta joskus että vaatteita niitä lappoilla. Niin, olet kyllä. Luokkakaverit joskus ihmetteli, että lappoille ne tuohon. Mitä tehdä? Niin lappoilla. Tiedätkö, mitä pohjoisessa tarkoittaa se, että jos virutettaa astioita? Tiedän. Siis se on ihan meilläkin. Ai on, okei. No? Tai siis en minä tiedä, minä ehkä viruttaisin ennemminkin vaatteita. Niitäkin. Eli huudella. Ja sitten no itse asiassa, en tiedä onko tämä nuoremman sukupolven, mutta että jos niin kuin laskee vähän vettä, sillä että jos ottaa vaikka vettä, niin kuin haluaa juoda vettä, niin, mutta että laskee sitä ensin ennen kuin sieltä rupeaa tulemaan sitä kylmää, niin sekin on viruttamista. Mutta nähtävästi minun äitini ei taas sitten käyttänyt tätä. Okei. Mulle tulee tästä vedestä mieleen sana lehrata.
Eli lutrata. Eli veden kanssa lehrattaa sitten. Että esimerkiksi mä joskus pesin käsiä ja sitten mä olin veljen luona kylässä siellä. Pikkutyttö sitten tuli kahtomaan, kun minä pesin käsiä ja olevinnaan käytin varmaan liian paljon vettä, niin pikku E tuli sieltä ja sanoi, että ei lehrata. Yes. No entäs huljakka? Tämä on jo mulle, tätä voidaan käyttää vaikka, että onpas huljakkamaisema. No kai jos siellä lukee, että kiihtelysvaara Pohjois-Karjala, niin ei kyllä harmainta aavistustakaan. Huljakka on semmoinen tosi hieno ja avara ja semmoinen, jos katsoo virallinen termi tällä. Huljakkaan näköinen maisema. Eli just semmoinen. Joo. Tiedätkö sinä, mikä on kihveli? Kihveli on harkka. Ei. Vai veiti? Ei. No kihveli on sitten talikko. No ei. Ei todellakaan. Mutta olen myös kuullut, että jos joku hämäläinen on sanonut, että tuoppa kihveli, niin hänellä on tuotu talikko. Se mullekin ekana tuli vielä. No mikä se on? Rikkalapio. No joo, kyllä, voisi ehkä olla. Jotakin muistikuvia ehkä herättää. Sitten on tämmöinen kuin kahmalo. Ei se nyt kohmelo. No just meinasin sanoa, että tulee lähinnä sellainen mieleen. Onko se joku kahmalo kaupalla? Jaha, tätä ei tietenkään löydy tätä kahmaloa. Niin. Jaha, tämäkin pitää meidän selvittää. Se on kiva, että meilläkin tulee tällaisia, että sitä me itsekään tiedä. Jep, ei mitään enkä. Sitten täällä oli tämmöinen kuin lahukka. Ei mitään sanoa. Minusta se tarkoittaa niinku semmoista niinku lahtea tai semmoista, niinku, kun ollaan järvellä tai muuta, niin sitten on semmoinen, että soudeltaan tuohon lahukkaan esimerkiksi. No millä sinä kutsut lapasia? Kun mietin, että no kinttaaksi mäkin sanon, että niinku, se on mulla ainakin tuttu sana. No kinna, se ei ole sellainen kudottu. Taasko me palataan? Se on enemmän sellainen nakkanen tai sellainen. Okei, kintaat. Tai tumput. No sekin, mutta en nyt. No. Rasat. Okei, ei. En tietäisi mitä hakkiastuiri lähettää minut hakemaan rasoja. Saattaisi saada jotakin yllätystä siitä. No entäs jos joku, niin tarosa? Joku on tarosalla paikalla. Esim. Teidän talo on vaikka tarosalla paikalla. Se on niin kuin esillä tai semmoisella niin kuin. Meidän äiti käytti joskus, että joku on tosi tarosalla, niin se on tuttu. Entäs sitten? No tiedätkö sinä mikä on vastuuki? Vastuuki. Tämä itse asiassa, ootahan, eikä tullutkaan. Vastuuki. Tämä toisaalta kuulostaa suht tutulta, mutta nyt en keksi kautta muista. Pöytäliina. Ja sitten siitä voi johtaa, että mikä on sitten hantuuki. Hantuukin mä oon kuullut. Onko se joku käsipyhästä? Se tulee ehkä enemmän sitä Ruotsin puolelta. Joo. Se on aika semmoinen selkeä. Minkähän mä sitten. Mulla on hirveän paljon tämmöisiä verbejä ja kaikkea, että entäs tämä pohjois-karjalainen ei välttämättä ehkä niin nurmeksen, mutta sitten jos Joensuuhun päin ja tuonne mennään, niin tämä mie ja sie. Mä ja sä. Minä ja sinä. Mutta itselle ei mie ja sie ole tarttunut, että se on sitten, vaikka on 1,5 vuotta Joensuussa asunutkin, niin puhun ihan mä ja sä. Kuten kuuluu. Ja hyvä, että kuuluu. Ja vielä niin kuin mä ja sä. Ei ihan niin leveästi. Ai. No mikä on konkeli? Joku pitkä joppi, joka konkeleetiin tuolla. Valkopyörä. En mä tiedä, mä sanoin, että lukiossa jos jollain aikaa, niin konkeli sitten tuli
tuli semmoinen niin itselle uusi sana, niin mä oon tykännyt käyttää sitä. En todellakaan tiedä, onko se pohjoiskarjalainen vai mistä se on, mutta konkeli. Sillä minä aina kesällä ajelen sitä. Mä ajelen kyllä ihan vaan pyörällä. Tai fillarilla. No en edes fillarilla, se on ehkä enemmän sitten siellä Etelä-Suomessa. Se pyörä on. Pyörä. No, linkkaa sinä ihmettelit. Joo, linkasta tulee linja-auto. Meillä aina, tai ylä- ja ala-asteella paljon matkustajalukiossa, niin linja-autolla, niin sitten aina, että linkka tulee, että onko linkkakortti mukana, mutta se ei tainnut olla se. Eikö on? On. Bingo. Minä en tiedä. Ja tää on jo toinen. Joo, no hyvä sitten. En tiedä. Tampereellahan se on Nysse. Nysse tulee. Tai Hesassa se on Dösä. Nysse tulee tosiaan. Entäs ettonnet? No siis tupluurit. Va? Siis päiväunet. Joo, otetaan ruoan päälle ettonnet. Eikö tupluurit muka tuttu? Ei. Tupluuri. Kuulostaa. No joo, tupot korvia nukkumaan. Niin. Entäs sitten mä käytän tätä itrailla tai yhdellä vaiheella eli iimailla. Mitä silloin tehdään? En minä tiedä. Siellä vähän niin kuin sille vähän niin kuin tuumaillaan tai niin kuin ihmetellään. Mä joskus taisin sanoa, kun me oltiin menossa miehen kanssa tuonne Kuopioon, ja sitten mä sanoin, että töyhtyhyyppä itraili tuossa tien vieressä. Sitten toinen oli silleen, että mitä teki? No kun se vaan tökötti siinä, oli silleen. Siellä se vaan iimaili. Joo. Mutta noissa ettonessa tuli vaan mieleen, että hyvä, että kun vastaa sitten sellaisella sanalla, mitä toinen ei ymmärrä. Otetaan vaan tupluurit. Eiköhän se ole kohta laikkakin. Kyllä. Kyllä tämä liven jälkeen saa ottaa kyllä tupluurit sitten. Oi. Onko teillä tätä köykänen? Joo, aika. Toivottavasti tämä live ei ole kovin köykäinen. No entäs sitten tiedätkö sinä, että jos joku poraa? Itke. Toivottavasti että poraa tämän jälkeen. Toivottavasti mekään ei kovin paljon. Ai. No sitten tämmönen kevyempi kirosana kuin pirhana. Ei se ole kyllä mitään niin kuin arvattavaa, mutta kaikki ei sitä niin kuin, myönnä, niin se on pirhana. Kirosanoista kaikista pahoin. Eli meni 20 minuuttia, niin päästiin kirosanoon. Yes. Oi. No entä sitten tämä nurmeslaisten omat termit, jos asut pitkällä mäellä, niin sitten sanot, että asutaan pitkillä mäkilöillä. Ja se on kyllä teidän ihan omanne, mutta kyllä minä nyt olen siihen jo sopeutunut. No niin. Sujuvasti ihan kirjoitan jo melkein juttuihinkin. Siellä pitkillä mäkilöillä nähtiin sitä, tätä ja tuota. Se on jotenkin hauska, että se kääntyy silleen. No, entäs koppero? No se on semmoinen ahas pieni tila tai semmoinen koppero. Pikkukoppero. Niin, kyllä. Meilläkin on, että kun kotikotona, että kun mennään ulko-ovesta, niin siinä on niin kuin heti oikealla sellainen pieni ovi ja sellainen pieni varastotila, niin se on koppero. Niin. No se kuulostaa järkevältä. Kato, kyllä me jotain sopua tästäkin löydetään. No sitten tämmöinen kuin venkula. Siis sellainen venkula. No se on tuttu. Joo, semmoinen. Mitenkä sen nyt selittäisit? On jotenkin itsestä selvä sana, että hankala edes niinku selittääkään, että mitä se on. Niin. No entäs justeratta? Siis sovitellaan. Tai siis niinku. Mulla tässä tulee justerauksesta vähän mieleen se, mutta joku vähän niin päälle päsmäröipi tai silleen se semmoinen. Tai sitten joku semmoinen. Tässä ehkä tää katsoo, että varmista mikä tämä muuten oli. En tiedä, ollaanko me kumpikin ihan väärässä. Hyvin mahdollista. Oi. No sitten minusta tämä oli jotenkin ihana, niin oli pakko niinku ottaa mukaan hilpaista. Mutta minä sanoisin, että hilipasta. No niin, nimenomaan. Hilipasehan tuli käydä postihakemassa.
Kyllä sitä Pohjanmaata löytyy täältäkin päin näköjään. Niin joo, kipasta, kilpasta. Käydä nopeasti. Semmoinen. No se tulikin tuo kipasta sana sitten. Ja tiedätkö sinä, mikä on nisu? Nisu on pullaa. Tuohan toinen nisua pöytään. Sehän tässä välillä onkin hankalaa, että kun sitten jotkut sellaiset sanat, jotka tuntuu, että on itselle ihan niin kuin normaaleja, ja sitten ne onkin yhtäkkiä murresanoja, kun joku toinen ei ymmärrä, mutta sitten on taas sellaisia, jotka on ihan, että mikä loppujen lopuksi, että kun ei välillä tiedä, että mikä on murresana ja mikä niin kuin... Joo, ja sitten kun näitä miettii tai silleen niin kuin vähän liikaa tai silleen sitten tuntuu, että kun omaa niin kuin mietit vaan niin kuin mitä sä puhut, niin semmoiset sille, että on paljon sieltä löytyy niitä kaikkea, mutta murre on rikkaus kyllä. Entäs penäätä? Sillä on vähän niin kuin vaatia. Penään sinulta se pulla. Eikö nisua? No, mitäs me tehdään, kun me pajatetaan? No sitähän tässä nyt koko ajan tehdään. Hirveä pajatus käypi. Eli höpötys. Onko sekin sitten? Mitä höpötys tarkoittaa? No, tiedätkö sinä, mikä on nappo? Se on niinku sellainen vesikauha. Että vaikka niinku saunassa laitetaan napolla vatiin vettä. Okei, tämä oli ihan uusi. Nappo. Ihan selkeää. Meillä on vaan kauha varmaan meille, että ei tai ole semmoista mitään. No posmittaa. No, se on vähän sama kuin tuo pajattaa, että tulee hirveästi tekstiä. Tämä oli mielestäni jotenkin hauska, että piti ottaa tuppisuu. Niin. Se on varmaan niin. Sinä et ainakaan ole sellainen. Tuppisuu vastakohta. No sitten mielenkiintoista sanoa, että jos hivauttaa. Hivauttaa, eli hivauttaa. Ei niin kuin lyödä. No niin, ja lässäyttää. Mutta ei sentään lässäyttää. Ei lässäyttää, vaan lässäyttää silleen. Ai. Tiedätkö sinne, mikä on vanna? Vanna. Se on niinku amme. Joo. Semmoinen. Meillä oli aina lapsena semmoinen muovinen vanna, missä noin lehrattiin. Lehrattiin. Se just silleen. Ai. Entäs tiedätkö sinä, mitä liruttaa tarkoittaa? Liruttaa on silleen laskee vähän sen vettä. Semmoinen tuli se hanaa pikkusen auki just silleen. Sitten sitä hanaa liruttaa. Tai sitten älä liruta. Sitten on semmoinen niin kuin kemahtaa. Et jos joku, en tiedä onko tämä taas tätä Salminkylän murretta, mutta tulee isoveli kovasti mieleen. Että jos joku kemahtaa, niin mitä sille tapahtuu? Kaatuu. Kyllä. Tämä oli ihan villiveikkaus. Älä kemahda. No hyvä, että se oli niin kuin sitten. No entäs jos siprustellaan? Siprustellaan. Siprustellaan. Tulee vaan joku sipsutella tai joku. Siprustella on silleen, mulla ainakin tulee mieleen, että jos joku pikkulapsi syöpi pullaa ja se siprustelee sitä, vähän niin kuin se tulee semmoista niin kuin pientä tämmöistä. Mietitään, että ei sitä ehkä muusta siprustella. Joo. No, onko täällä käytössä porottaa? Porottaa. Aurinkoporottaa? Niin. Joo, kyllä. Entäs ruikuttaa? Valittaa. Joo. Rannalla meillä ei ole tätä. Alkaako nämä meidän varsinaiset murresanat loppua, kun me ollaan kumpikin koko ajan? Joo, tiedetään. Entäs jos joku on tosi rupunen? No, siis sellainen rupunen, siis sellainen köykäinen. Niin. Semmoinen ei kovin kummonen, siis rupunen. Niin, tai sellainen vähän niin kuin huonokuntunen tai sellainen. Niin, sekin. Mutta tuli näistä, siis joskus käytiin Facebookissa keskustelua näistä murresanoista, niin sitten minun yksi hämäläissyntyinen kaveri niin sanoi tästä Itä-Suomen sanoista, että niin kuin nämä verbit ja tällaiset, niin
Niin ne on sellaisia niinku sitä kuvaavia, niinku se litsku. Niin lisku. Niin, että ne on niinku sellaisia kuvaavia sanoja, että se kirjoitti siihen, että täällä ei puhuta, vaan lauletaan tekemistä. No aika lailla, että Mm. se tuli niinku säästö mieleen, että kun niinku siitäkin on tosi paljon, että niinku vaikka jos sattaa vettä, niin se on hirmu monta niinku termiä tai semmoista, että vettä saattaa tihuttaa tai sit sitä tulee vähän kaatamalla tai sitten joskus käytin tätä, että onpas tummat pilvet, että kohta vettä rommauttaa, niin se herätti sitten. Joo, nuo edelliset oli, mutta tuo rommauttaa, niin ei ole kyllä. Vettä saattaa rommauttaa. Eli kohta saattaa tulla kovasti vettä. No sitten sellainen sana, mihin minä olen täällä törmännyt, niin on siis tämä mummotettava. Oi, mummotettava. Niin. Ei meillä ole sellaista. Ai, niin on. Tätitettävä. Mm. Mummotettava. Kuulostaa semmoiselle meidän sanassa. Sitten tuli tämmöinen myös, että taasa. Mikä on taasa? Ei mitään tietoa. Se on vati. Pesuvati tai joku tämmöinen. Se on taasa. Selvä. Sitten toinen, mistä tuli kanssa, että huilata sana voi tarkoittaa, että toisessa, oliko se, että Kainuussa se tarkoittaa enemmän semmoista, että siitä niinku saapi energiaa ja pitää niinku tehdä ja niinku nopeaa liikettä ja toimintaa, mutta sitten taas meillä huilataan taas semmoista, otetaan rennosti, että nyt huilattaan, kun ollaan päivä tehty töitä. Otetaan ne ettonet. Otetaan ettonet. Tai tupluurit. No tupluurit. Ai joo. Entäs sitten? No, minulla itse asiassa alkaa ne omat sanani loppu, että minä laitoin tänne vaan sitten lähinnä tällaisia, mitä minä olen niin kuin sitten taas törmännyt täällä, että niin kuin joku humanteri. Oli sillä, että mitä? Epäilyttävä tyyppi. Tai joku, tai humanteri. Niin sellainen kuulemma lievempi versio huithapelista. Huithapeli. Ai, joo. Kuulostaa tutulta, vaikka en osannut tarkemmin selittääkään. Ja eilen minulle yritettiin opettaa kopraa. Kopra. Kourallinen. Kopra. Koprallinen. Koura. Kopra. Mutta ei ole kopara, mikä on sitten taas poronjalka. Aha. On kopara. Selvä. Hyvä aasinsilta. Ja sitten oli se joku vihmerä. Vihmerä. Joo. Sehän on ihan selkeä. Eli semmoinen touhukas ja tekevä ja semmoinen Kainuun puolella käyttävät sanaa tihverä. Se on minun mielestä jotenkin hauska se tihverä. Vihmerä on hyvä semmoinen. Entäs piskottelee? Piskottelee? Ei sano mitään. No siis se on ehkä enemmän, sitten tulee vähän enemmän vettä kuin tihuttelee. Se on ehkä ripottelua. Ripottelua. Jaa, ei ole mulle tuttu sana. Entäs säästä kyllä on varmaan miljoonaa eri niinku, tämmöistä, että mitä niinku, millä tavalla siellä sattaa. Sattaa tihuttaa. Sitten täällä oli se, että ollaan pihassa. Ollaan pihassa. Eli ollaan ollaan kotona. Siis ollaan pihassa tarkoittaisi, että ollaan pihassa. No sekin. Että olemme tulleet juuri, että olemme pihassa. Niin, no sekin. Meillä ehkä käytettiin sitä, että jos joku kysyy, että ootteko kotona, niin ollaan me pihassa. Niin kotona. Kotona tai sitten jos, että ollaan olemme teidän pihassanne. No, sitten kyläillä nähtävästi ei ainakaan Etelä-Suomessa kovin tuttu, mutta kyllä. Niin, käydä kylässä. Niin joo. Kyllä se minusta ihan. Ennen vanhaista on kyllä paljon enemmänkin, että on menty vaan ja tällaisen, mutta ei ehkä nykyään. Mutta ehkä sitä sanottaa, että voinko tulla kylään tai ehkä käymä on enemmän sitten semmoinen. Joo, siinä taisi olla kyllä minun sanani.
Joo, tässä nyt oli about rallaa omaakin. Yritän miettiä, että olisiko jotakin semmoista, että mitä voisi vielä niinku käyttää tässä, että Joo, hmm, mutta siis kaikista pahintahan tässä oli, että kun minä olin jo jonkun vuoden asunut täällä Nurmeksessa. Sitten minulla oli Tampereella koulutus. Ja siellä sitten tietysti kysyttiin, että mistäs päin sinä tulet. Ja sitten minä kerroin, että Nurmeksesta, Pohjois-Karjalasta. Ja ennen kuin kerkisin jatkamaan sitä, niin sitten, joo, sen kyllä kuulee sinun puheesta. Ja sitten minä olin sillä, että niin, että ihan minä kyllä syntyisin täältä 100 kilometriä tuosta pohjoiseen. Tämä oli vähän sillä, että kiitti. No, hyvin on oppi mennyt perille ja seura tekee kaltaiseksi sen kyllä, että onhan tämä Pohjois-Karjalan murre ja tämä Nurmeksen murre tämmöinen niin kuin omansa, että ja kyllä sitä varmaan kun niin kuin tähän tottuu ja silleen, niin se vaan niin kuin tulee sitten, että ja siinä ehkä jotenkin puhuu sitä, että oliko sitten, että onko minun puheeni vähän niin kuin verkkaistunut. Että minä en pajata ihan niin. Ai. Minä olen semmoinen karjalaisneito kyllä, että ei ole epäilystäkään, että mistä päin Suomeen on kyllä kotoisin, että niin kuin jatkan edelleenkin murteiden puhumista hyvin vahvasti ja sillä tiellä pysyn kyllä. Ja minä kuron edelleen sukkia. Ja minä neulon niitä. Joo, ehkä me jatkamme tämänkin asian kinastelua sitten tämän liven ulkopuolella, niin jos heräsi jotakin uusia sanoja, mitä niin kun, jos pidetään joskus ehkä murrelive toinen, tai jos on muita live-ideoita meille, mistä me voitaisiin niin kun keskustella, tai ajankohtaisia asioita tai jotakin muuta, niin lähettäkäähän meille viestiä, että otamme mielellämme ideoita vastaan, että 2 tämmöistä pajattavaa. niin. Mitäs jo tämmöinen perustaa uusi tämmöinen päivän pajatukset, että niin, että jos on jotain aiheita, mistä haluatte meidän keskustelevan, niin voi ihan sellaisiakin laittaa. Ja sitten toivottavasti tämä tekniikkakin rullaa jo vähän paremmin siinä vaiheessa. No kyllä, että nyt ollaan taas vähän viisaampia tämänkin estä. Että mutta kun ensimmäisen kerran kokeillaan uutta, niin tekemällä oppii. Mutta semmoista. Toivottavasti nyt joku kerkisi aamukahvia nauttia tässä samalla, tai milloinpa katsottekaan tätä, niin voitte niin tarkoitus on ainakin yrittää saada tästä se tallennekin vielä tuonne verkkosivuille. Yes. No, ei kun kivaa päivää kaikille ja murteista päivää. Puhukaa ihan sitä kieltä, mikä teille tuntuu luontaiselta. Kyllä, ihan sama, vaikka joku toinen muuta väittäisi. Hämäläinen on aina hämäläinen, vaikka voissa Vaikka voissa paistaisi, kyllä. Heippa. Joo, heippa.